Morjesta Essaa. No niin, moro moro Pasi. Mitäs sulla on? Sulla on kaiken näköistä projektia täällä. No joo, mulla on vähän tuota... Aikani harrastelin pelkkiä autoja ja sitten tuli mopot niin kuin uudestaan kuvioon tuota. Tarkemmin sanottuna näitä minirosseja, helitahti näillä mankitypekoneilla. Kaiken näköisiä on mun. Tulee moottori. Monta mopoa sulla oikeesti on? Mä laskiskelin tuossa jossain välissä, niin kyllä niitä yli 10 on kaiken kaikkiaan. Ja tässä nyt on vaan... Että on niinku vara valita, millä menee. Niin. Ajaksa paljon mopolla vai laitaksa vaan näitä vai? Miten se menee? No siis kaikista kivointahan niitä on mun mielestä rassailla sillä lailla. Et jos koneet toimisi niin kuin ajatus, niin kyllä siihen kyllästyisi hyvin äkkiä. Sitten... Harrastukseen. Niin. Eli se niinku vähän melkein niinku toivot, että olisi jotain pientä vikaa. Mm. Kyllä. Aika kummallinen katsantokanta, mutta... No sen takia varmaan mulla näitä Kiinan minirossia oli ja tämmösiä näin. Mm. Ja mulla on aika hyvä valikoima tuota osiakin suoraan hyllyssä. Niin kuin tässä sun vieressä, niin tässä on semmoinen projekti, että tää oli niinku pelkkä runko pyörillä. Joo. Oh. Mä muutamassa päivässä niinku varasto-osista kokosin tuon toimivaksi ja käyväksi. Toki siinä nyt vielä täytyy säätöjä tehdä koneeseen ja sit siinä on pientä. Mikä tää? Ylivuoto. Tää on CDI-boksi. Näissä on kato kärjetön sytytys, niin joo. Ne vaatii semmoisen boksi. Boksin sun muut. Ja no skootteri, koko skootterilta mulla tuossa on kans ja nelivetomönkiä löytyy ja muuta tällaista, että vahvasti näitä moottorilla päriseviä laitteita. Niin sä teet sitten videoitakin tästä kyseisestä aiheesta. Että... Joo, kyllä mä teen. Onko sulla minkä tyylisiä videoita sulla on? Onko sulla niinku opiksi ja ojennukseksi vai ihan muuten vaan huvikseen? Että onko niissä, mikä se sisältö on? Näin korjaat niin. Moottorilaitteita. Niin, no tavallaan. Ja mulla on ollut niinku se ajatuksena näissä omissa videoissa, että Vähän näyttää nuorisolle ja muillekin niin kuin erilaisia näkökantoja vehkeiden korjaamiseen, ettei aina tarvitse viedä niin kuin isolla rahalla korjaamolle. Niin vaan kyllä. Niin pystyy hyvin pienellä vaivallakin, sitten tarvittaisiin niin kuin itsekin saamaan kuntoon. Kyllähän se olisi kiva itsekin osata noita rassailla, mutta mä oon vähän oikeasti, mä en kyllä, en mä tiedä oppisinko mä enää, kyllä, alkaa olla niin vanha jo meikäläinen. Että. Joo, mutta se vaatii sen mielenkiinnon. Näihin vehkeisiin, että onhan se sitten nautinto niin kuin tämmöisellä kevytmoottoripyörälläkin ajella 125 tuota Skyteami. Tavallaan se on niin kuin Honda Monkey, mutta se on kevytmoottoripyörä vaan. Kyllä. Sillä lailla, mutta se korjaileminen ja rassaileminen, se on kiva. Ja sieltä sun YouTube-kanavalta laitan muuten linkin sitten tuohon videon alle, niin tuota... Saa sitten halukkaat käydä tsiikaamassa. Aivan. Ja nyt se valtaisen Jonne-armeija sitten tulee kattelemaan mopon korjausvideoita. No niin, ilman muuta hieno homma. Essaa, E-S-S-A-A-H. Se ei E-S. E-S, joo. Niin. E-S-Esa. Joo. Ja. No Facebookissakin löytyy joku faniryhmä ja tällaista. Sulla on niin kuin tässä nyt sitten, tässä on tota... systeemi, että sä tässä niitä laitteet, mutta sulla on kai joku toinenkin paikka vielä, missä sä rakentelet ja teet. Sulla on niinku aika monta projektia täällä kuitenkin. On mulla mahdottomasti. Mikä se on nyt haastavin? Mikä nyt on mielenkiintoisin haastavin projekti tällä hetkellä, mikä on kesken? Ei no tuu yksittäistä mieleen tuota. Sulla oli joku autokin muuten tuolla. On. Kerro siitä jotain. No semmonen Turbomatsta projekti. Mikä nyt on useamman vuoden seissyä, että... Joskus liikkuu vielä. Liikkuu, joo. Vieläkö sulla on muuten se vanha auto, mitä silloin esittelit, vai joku on lähtenyt? On se vielä olemassa. Sekin täytyisi entisöidä jossain vaiheessa. Joo. Kunhan nyt vaan kerkiä. Ja sillä lailla. Hei, joo, kiitoksia mielenkiintoisesta viikonlopusta, vaikka se vähän utusismerkeissä menikin, mutta tota... Mutta se tota, oli hyvä vaan, että on ollut. Oli tosi kiva olla täällä kattelemassa vähän tällaista erilaista
maaseutumeininkiä. Kyllä, kyllä. Kiva, että pääsit pyörähtämään paikan päälle. Joo. Hyvä järvi ja sauna on kyllä, täytyy sanoa 5/5. Kyllä, kyllä. Ei muuta kuin immeiset, menkäähän kattelemaan toverin videoita ja vaarapiilejä, että saatatte jopa oppia jotain. Mutta tosta alhaalta löytyy tämän kyseisen herran kanava. Näin. Yes.